suomalainen teatteri esittää näytelmän nimeltä Dinner for One. Avat veden tuolla puolella, jossakin on maa. Mistä onnea kaukorantaan lainen nyt lakkaa? Missä katautuvat aina loistettaan? Siellä huomisen voitetaan. Jos kerran sinne sattumaan. Ja suoraan asiaan. Suunnittelussa kertoo näin. Vapaa-sana-lehti ei näin 80-vuotisjuhlapäivänäkään kaipaa esittelyjä kanadasuomalaisten keskuudessa. Suomen suurlähetystössä Ottawassakin lehti on koko henkilökunnalle tuttu ja siitä seurataan viikoittain mielenkiinnolla suomalais-kanadalaisen yleisön tapahtumia ja kuulumisia. Lehti on kunnioitettavan taipaleensa aikana muodostunut yhdeksi kanadan suomalaisuuden kuumakiveksi, erityisesti täällä Ontariossa. Vapaa sana on säilynyt johtonsa sekä pienen, mutta sitäkin sisukkaamman toimituksensa ansiosta suomalais-kanadalaisen journalismin sanansaattajana kaikkien menneiden vuosikymmenten mullistusten läpi. Verrattuna tähän päivään sekä Kanada että Suomi ovat hyvin erilaiset maat 80 vuotta sitten lehteä perustettaessa. Vapaan sanan merkitys kanadan suomalaiselle yhteisölle ei kuitenkaan ole muuttunut. Lehti tuo viikoittain uutisia Suomesta, suomalaisuudesta ja paikallisesta suomalaisyhteisöstä ja auttaa meitä samalla muistamaan juuremme Atlantin toisella puolella. Ihmisten tarve tuntea yhteenkuuluvuutta omaan yhteisönsä ei sekään ole muuttunut. Vapaa sana on vaalinut tätä kanadan suomalaisten yhteenkuuluvaisuuden tunnetta koko pitkän ja menestyksekkään historiansa ajan. Media- ja viestintäkulttuuri on kokenut valtavia muutoksia kaikkialla maailmassa viimeisten vuosikymmenten aikana. Uudet viestintävälineet tuottavat yhä nopeammin ja yhä enemmän mediatulvaa, josta meidän jokaisen on yritettävä selviytyä arjessamme. Nykyaikainen viestintä on nopeaa ja dynaamista, ja jokainen voi uusilla sosiaalisen median työkalulla olla oma elämänsä toimittaja. Printtimedia joutuu siis tulevaisuudessa puolustamaan paikkaansa yhä kovenevassa kilpailussa. Vapaa sana tulee varmasti kokemaan näitä samoja haasteita, mutta se tarkoittaa vain, että meidän on toimittava tarmokkaasti yhdessä varmistaaksemme lehden säilymisen osana kanadan suomalaisten elämää jatkossakin. Uskon vakaasti, että Kanadan suomalaisyhteisö on valmis kohtaamaan nämä haasteet ja etsimässä yhdessä ratkaisuja siihen, kuinka niistä selvitään voittajina. Suomen suurlähetystö haluaa toivottaa tänään merkkipäivänä vapaalle sanalle onnea ja menestystä sekä suomalaista sisua seuraavillekin 80 vuodelle. Samalla toivotan iloista ja muistorikasta päivää koko juhlaväelle. Suurlähettiläs Risto Piipponen. Kiitoksia. Minun nimeni on Minttu Leonard ja tässä on kollegani Asta Haukkunen. Olemme täällä edustamassa Osuuspankkia ja Osuuspankin koko henkilökunnan puolesta sydämelliset onnittelut 80-vuotiaalle Vapaa-sana-lehdelle. Ja niin kuin Maarit tuossa aikaisemmin sanoi, niin kyllä meilläkin joka tiistai, kun Leena sen lehden meille kiikuttaa, niin kyllä siellä koko henkilökunta menee kiireesti katsomaan, mitä suomalaiselle yhteisölle Kanadassa kuuluu. Kiitoksia ja paljon onnea Vapaa-sanalle.
Parhaat onnitteluni 80-vuotiaalle Vapaasanan lehdelle jatkuvaa menestystä toivoen ystävällisesti Maire Brett Evans. Ja hän on kuulemma lukenut tätä lehteä vuodesta 1966 lähtien, eli 45 vuotta. Nimeni on Juha Mynttinen ja edustan tällä kertaa Suomi-kotia. Luen tämän tervehdyksen. Vapaasana. Sydämelliset onnittelut 80-vuotispäivän johdosta Suomi-korin johtokunta. Nimeni on Hans Mörskala. Haluan tuoda onnittelut Kanadan suomalaisen kulttuuriliiton puolelta sekä Finnish Social Clubin puolesta, johon kuuluu Toronton suomalainen teatteri, Kerho 86 ja Cedar Clubi. Näiltä kaikilta niin todella suuret onnittelut Vapaasanalle. Kiitoksia. Minulla on suuri kunnia tuoda tervehdyksen Agrikolan seurakunnan puolesta avustavan pastori Martti Hyyhkön puolesta myös. Minun nimeni Antero. Keijo Pelsu. Tuomme Sisun tervehdyksen. Paljonhan täällä on mainittu Sisu aika usein tässä jutun aikana, mutta tämä Vapaasana on Sisulla päässyt eteenpäin. Hyvää päivää. Minä olen Maire Laurikainen Sudburysta. Tuon Vapaalle Sanalle onnittelut kaikilta Sudburyn suomalaisilta lehdenlukijoilta. Toronton mieslaulajien puolesta myös tahdon kiittää Vapaasanoa kaikki sitä kannatusta, mitä te olette meille antanut näiden vuosien aikana, ja onnittelemme teitä. I'm going to speak this in English. I'm the chair of the Osuuspankki, and what I want to do is just let everybody know that Osuuspankki has been and will continue to be a strong supporter of Vapaasana. Nimeni on Riitta Teini. Minä edustan Pohjalaisen Kanadassa seuraa ja me halutaan onnitella Vapaata Sanaa. Haluaisin vielä tuoda terveiset ja onnittelut Torontossa toimivan edistysliiton puolesta. Matti Temissevä, ei vaan anteeksi, kuten Matti Suompää ei ole paikallaan, mutta hän pyysi tuoda terveiset. Ja nyt tulee Lauri Toivi. Kiitos. Tässä oli puhetta tästä Vapaan Sanan ja Finnish Social Clubin yhteistyöstä. Ja lehti on vieläkin kiitollisuuden velassa Finnish Social Clubille siitä, että lehti voi muuttaa sieltä Spadainan paikalta niin tänne Finnish Social Clubin rakennukseen, taisi olla Huron Hall siihen aikaan. Ja se muuten se paikka ei se ollut sota ei ollut syynä, vaan sen takia, että niin valtio halusi uutta työvoimavirastoaan varten niin nämä tilat, jotka olivat siellä niin Spadainan lähellä sitä ympyrää. Ja jos muuta tietoja vielä kaipaatte, niin meillä on Vapaan Sanan historia siellä ja aika hyvällä hinnalla on $5. Ja siitä pitäisi selvitä kyllä nämä kaikki detaljit. Kiitoksia paljon ja hyvää jatkoa.